ja mä sen jutun jälkeen harvoin koodaillaan. Ei soittele enää mulle se, et lähdetään skeittaamaan. Vois paketa taas rampeilla, pistää parastaan. Mutta Tommia ei kiinnosta, kun se seurustelee vaan. Hei on, jos sä tykkäät, niin lähdekö baariin? Tämä kylä on kun Autiosaari. Mä oon sun perjantai ja maanantai. Missä ei ketään, lähdekö silti tänään?